tämä jäähdyttimen vaihtaa tapahtuu siten. Ensin pitää tavallaan noin klipsit aukasta. Tapahtuu pyöritetään tolleen vastapäivään noita. Tämmöisellä palttapäämeisselillä. Aavistuksen vetämään, että nämä lähtee täältä ulospäin. Tässä vaiheessa on prosessori näkyvillä. Tässä tavallaan poistaa noin vanhat viitahnat. Tähän voi käyttää jotain elektroniikan puhdistusainetta tai esimerkiksi kynsilakan poistoainetta. Tämä taitaa olla sen vähän tuettaa. Tämä lähtee kyllä ihan ilman. Eli nyt ollaan saatu puhdistettua vanhat viitahnat tuosta prosessorista. Mukana tuli tässä jäähdytty, johon on jokin nyt valmiiksi tuon tuuletin. On tuossa kiinnitystarvikkeita ja tämmönen tukiauta. Ja tää tulee sitten, tää on tämmönen taustalevy, mikä tulee tuonne emolevyn taakse. Se tukee sitten tätä jäähdytintä, ettei väännä tuota emolevyä sitten. Konsultoidaanpas manuaalia. Tämä vaatii pientä taiteilua, että saadaan nämä muuttajat paikalleen. No nyt ne on kaikki siinä paikallaan. Järjestystyökalulla käynnistetään noin. Mutta ei täältä pohjasta. No. On valmiiksi avattu tuupi tätä jäähdytystahnaa, niin en lähde tuota jäähdyttimen mukana tullutta tuubia sitten availemaan. Tähän prosessorin päälle laitetaan tätä lämpötahnaa tuommoinen. Noin hehneen kokoinen nokais sitten. Useinkin tuommoinen huono jäähdytystähän voi johtua yksistään siitä, että on sitten huonot tahnat tuolla jäähdyttimen välissä. Ja näin pienen asettelun jälkeen saatiin toi jäähdytin asettelua oikein kohdalle. Se on saatu tuohon paikalleen. Seuraava vaihe olisi sitten kulmittain tavallaan käystään noja uudet. Viimeisen ruuvin kohdalla joutui käyttämään vähän enemmän voimaa. Mut muuten tää meni aika helposti paikalleen. Vaan siistetään nää ruuvit. Sitten kun lyödään vielä tuuletin paikalleen, niin tää meidän uusi asessa jäähdytin onkin sitten asennettu. Voi vielä näyttää vertailun vuoksi vanha. Tämä tuo uusi aika paljon isompi. Jäähdyttimen koko kasvaa, niin kasvaa toi pinta-ala, miltä sitten pystytään haihduttamaan sitä lämpöä. No niin, nyt se olisi paikallaan ja asennettu tämä meidän uusi hieno jäähdytin. Kannattaa lukea ne valmistajan manuaalit aina niiden jäähdyttimien kohdalla, että ei sitten töppäile sen lämpötahnan kanssa, niin ei kannata lätätä liikaa. Tai ei leviä sitten tuonne emolevylle muihin komponentteihin. Noin hänen kokoinen nopea ja ei tavallaan mainiosti. Sitä ei varsinaisesti mitään etua ole, että sitä valmiiksi lähtee levittämään. Et kun se jäähdytin painetaan sinne prosessorin päälle, se jäähdytystahna kyllä leviää sinne sitten pelkällä painolla. Ja muutenkin niin tuommoinen
yleinen huolellisuus on oikeastaan aina tärkeetä näissä ATK-hommissa, että ei sitten vahingossa hajota mitään. Eikä näin nyt loppujen lopuksi mitään hirveä tääkettitiedettä ole, että tekemällä ja kokeilemalla itse niin oppii kaikista parhaiten. Jos tämmönen kiinnostaa teitä enemmän, niin heittäkää ihmeessä kommenttia, niin katsotaan, josko saatais jotain lisääkin tehtyä. Sitten laitan vielä linkit videoon, missä me puhutaan tuon työkoneen vanhasta kotelosta ja sitten tuohon toiseen videoon, missä me kasaan se sitten uuteen koteloon. Moikka!